Oho, meneekö se sinne? Aika taitava taas. Aika taitava oli. Mennä pois. Dani! Älä tulla. Mennään aja parkkiin. Aja parkkiin ja sit mennään. Aja siihen kulmaan parkkiin. Tässä on hyvä parkki. Mitäs? Kyllä minä tiedän, että voit juosta vähän. No niin, mennään. Aja parkkiin, niin mennään löytämään. Siinä on hyvä parkki. Ja nyt tuu isi perässä, niin mennään liukumaan. Siinä. Stop. Hyvä. Jätähtiin. Viet sä ne kaikki sinne? Siellä on jo yksi sun jättämä. Milläs muut leikkii sitä? No niin siihen jätä. Nyt on merkin vielä. Niin sä jätit sen sinne. No niin, jätä parkkiin siihen ja mennä. Hyvä. Meni tohon. No niin, tulet joku nalleburgeri. Tää on burgeri, joo. Mä otan ranskalaisen ja eikä saa jotain muuta. On tämä lalla. Aika Mä voin ottaa juoma. Riku! Rikistä Saara! Miksi mä oon Saara? Voisin ottaa... Ei. Mennäänkö Daniel ajamaan? Ei. Tuu. Ei viedä sitä sinne sisään.
te ette voi sitten itse katata. Meidän sieltä tulee. Niin. Kai se käy. Hei. Teillä ei ole enää vapautta enää. Sinä pääset nuorepas leikkipuolelle. Sinä pääset. Ei. Vuosi meni. Hei sinä, tyyppi poika. Miksi pidätit noin? Halusin. Aika kiva poliisi. Kiva poliisi. Mä halusin pidättää. Ja mä haluan pidättää sut. Sinä. Pois siitä. Mene pois, mene pois. Mene pois. Tuutko sä, Daniel? 2 vuotta kulunut. No niin, nyt sä. Onko sä vankilassa? Mitäs sä siellä teet? Miksi sä jouduit sinne? Saaks isi tulla vankilaan? Paatko sä oven kiinni vai? No mene sinne. Isi laittaa kiinni. Varo sormi. Heippa! Onko vankilassa kivaa? Joo, on kiva. Haluatko pois sieltä? Oho. Oho. Anna muutkin tulee leikkiä. Me molemmat pääsette viiteen. Tuu. Päiväni 2, 3, 4, 5, 6 ja viimeinen päivä mennessä, ei vielä. Toinen. Tuu, mennään pois. Mennään pois, muutkin pääsee leikkimään. Pääset pois. Enkä tehdä mitään. Kukkuu! Nyt jäi sormet väliin, niinkö? Tuliko pipi? Näytä mihin tuli pipi. Puhaltaako sisi? Hyvä. Ja sinulla on tommonen mopo ja sinulla on... Ai, minun täytyy pidättää itse. Varovasti sit taas, ettei jää sormet väliin. Huppis! Huppis! Katsotko sä tuo? Oho! Laitaanko kiinni? Mennäänkö katsoa missä äiti on? Missä äiti on? Mennään vähän juomaan. Onko tuolla äiti? Mennäänkö katsoa Nalle? Tuu! Se on tyhjä. Kaikenlainen. Siellä hyppely on. No niin. Mennään katsoa missä äiti on. Näytä missä äiti. Varo, kato että jää alle. Mikä se on? Onko se bensatankki? Paljonko se maksaa? Paljon? Kuinka paljon? Onko se 5,14? Paljonko siinä on markkoja? 27,30?